Toivo Nurmen kisoissa oli hakemista. Siellä hän sijoittui 10. kaksi kertaa peräjälkeen siis Moukarin Suomen mestaruuden ottanut Krista Tervo. Ja ennätys on siis 69-42. Tiedetään, että tällä naisella on rahkeita ylittää se 70 metrin rajakin. Aivan keskeltä ulos ja tältä se sitten kuulostaa ja näyttää. Ja se on nyt lähellä, se on varsin lähellä, Krista Tervo viimeisellä kierroksella. Ja hän tiesi siinä vaiheessa, kun Moukari oli ilmoilla, että täältä lentää ja pitkälle näin. Erittäin hieno heitto, tasaiset laajat pyörädykset kiihtyy loppua kohden ja Moukari lähtee siihen keskisektoriin. Ja tulos tähän viimeisellä kierroksella, päivän voittaja, 70-18, meni se rikki. Se meni rikki ja se tarkoittaa samalla, että täällä on Harjun kentällä nähty paitsi kenttäennätys, niin myös Moukari-heiton uusi Suomen ennätys. 70-18. Krista Tervo, sieltä se tuli viimeisellä kierroksella ja tätä riemua kelpaa katsoa. Krista Tervon kilpailu lähti upeasti tänään käyntiin. Siinä oli hienosti paukkua jo ensimmäisessä, päälle 68 metriä. Ja sitten viimeisellä kierroksella sieltä se tuli 70-18 ja pitkään on odotettu tätä. Sieltä se vihdoin tuli.